No niin, Markus, nyt on käynyt sillä tavalla, että meidät on juuri valittu kansanedustajaehdokkaiksi. Mitkä ajatukset? Mitkä ajatukset? No, hyvillä ajatuksilla ja terve vaan katsojillekin. Hyvillä ajatuksilla kohti eduskuntavaaleja. Todella hienoa, että meidät nimettiin ja ennen kaikkea on mukava päästä tekemään näitä eduskuntavaaleja sun kanssa. Kiitos samoin. Viime kertahan oli meille molemmille ensimmäinen kerta ehdokkaana ja kovasti tehtiin töitä yhdessä. Saatiin hyvä tulos, mutta jos mennään vielä niihin alkufiiliksiin, että miltä se tuntuu. Me ollaan hakeutumassa nyt tämän maan päätöksenteossa korkeimpaan organisaatioon päätöksiä tekemään, niin miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu? Onhan se oikeasti aika villi juttu. Nyt kun on tässä ollut töissä eduskunnassa 4 vuotta, itse asiassa tulee nyt huhtikuussa, niin on tavallaan ymmärtänyt sen, että miten tärkeä ja arvokas työyhteisö se on, ja miten hienoa se on, jos sinne oikeasti pääsee. Niin kyllä kun tällaisen kunnian on saanut, että on ylipäätään ehdolla, niin kyllä sen eteen haluaa tehdä myöskin kovasti hommia. Kyllä. Mä itse näen myös tosi tärkeäksi sen, että mehän tuodaan nyt periaatteessa ja jalkautetaan sitä politiikkaa tänne Vaasan vaalipiiriin, Etelä-Pohjanmaalle, meidän kotikuntiin, että mitä se on. Eli mä oon huomannut sen, että ympärillä olevat ihmisetkin on kiinnostunut, että miten päätöksenteko toimii, kun heidän tuttuunsa on ollut nytten ehdolla ja nyt ollaan toistamiseen, niin ollaan tuotu lähemmäs sitä päätöksentekoa, koska se on tosi huono asia, jos se on erittäin irrallaan tavan arjesta. Eihän se sitä ole. Kyllä, ja se madaltaa kynnystä, kun on joku tuttu ihminen vaikka samalta paikkakunnalta, niin lähteä siltä kyselemään vaikka ihan peruskauppareissulla, kun tulee johonkin hyllyjen välissä vastahan, että hei, miten siellä tapahtuu. Ja mullehan tätä tapahtuu jatkuvasti, että kyllä lähestulkoon joka kauppareissulla joutuu vähän juttelemaan jonkun kanssa politiikkaakin, mutta mä oon sen riskin tietysti tietoisesti ottanut, että näin voi käydä, jos tällaisen uravalinnan tekee. Kyllä. Joo, ja no, uravalinta, onko se työpaikka, ura, mä näen, että se on kyllä elämäntapa, niin kuin miettinyt meidänkin arkea, paljonko politiikka on mukana siinä niin kuin joka hetkessä. Se on sun kauppareissullakin mukana. Se vaatii tietynlaisen persoonan, tietynlaisen suhtautumisen siihen, ja mä ainakin koen itse, että se on kauhean mukavaa, koska se tuo sellaista tietynlaista täytettä elämää ja se yhteyttä siihen, että mitenkä tämä maa pyörii, ja samalla pääset kuulemaan ihmisten kokemuksia vaikka päätöksistä tai tietysti raskaitakin asioita tulee erilaisia huolia, tuodaan esiin. Se on mahtavaa, että luotetaan ja halutaan jakaa niitä kokemuksia, koska tietysti se, mihinkä me nyt hakeudutaan, niin me ollaan säätämässä lainsäädäntöä siellä. Kyllä. Ja sellaisena niin kuin sosiaalisena ja seurallisena luonteena, niin sehän osuu hyvin yksi yhteen. Ei sillä, sä voit lähteä politiikkaan, vaikka sä et olisikaan seurallinen ja sosiaalinen luonne. Ihmisten kanssa oppii kyllä keskustelemaan, mutta se on tosi mukavaa mun tyyppiselle ihmiselle, että pääsee juttelemaan erilaisten ihmisten kanssa, ja ne tulee itse puhumaan mulle. En mä mene häirittämään ketään kauppareissulla, vaan kyllä se on niin, että ihmiset tulee juttelemaan mulle. Elikkä uskaltavat tulla puhumaan, ja se on mun mielestä tosi arvokasta. Ja nimenomaan mainittikin tuosta, että kertoa niitä omia kokemuksia ja kertoa, että miten asioiden pitäisi ehkä heidän mielestä olla. Että sieltä saa tosi hyviä ajatuksia, koska mä en millään lailla itse koe olevani valmis ihminen tai kaikkien alojen asiantuntija, niin aina kun kuuntelee ihmisiä, niin voi oppia jotakin uutta, ja se on mun mielestä hirveän tärkeää. Kyllä. Se, mitä tähän politiikassa mukanaolo on ainakin itsellekin tuonut, ja tiedän, että on tullut sulle hyvin paljon, niin verkostot ja sitten se, että paljonko on saanut tietoa, koska tässä ollaan tekemisissä monen erilaisen yhteiskunnallisen toimijan kanssa, erilaisten yritysten kanssa, on tullut eri alat tutuksi, eli ylipäätään se on todella hyvä katsantopaikka. Sä näet niin paljon enemmän, sä saat paljon, mä arvostan sitä todella paljon. Eli kyllä niin kuin käsitys yhteiskunnasta ihan täysin, niin se on muuttunut eräällä tavalla, kun on enemmän näkökulmia. Jos jotakin tehdään, kuinka monen asiaan se vaikuttaa. Ihan tällaiset yksinkertaiset asiat. Sä oot ihan oikeassa. Ja sen verran mun täytyy mainita vielä näistä tavan ihmisistä, jotka tulee juttelemaan, niin monta kertaa ne on myös niitä, jotka mua äänestää vaaleissa. Ja
haluan palata näihin aikaisempiin eduskuntavaaleihin, jossa oltiin jo molemmat ehdolla, niin mehän saatiin aika hyvät äänimäärät silloin. Niin kuin ensikertalaisiksi varsinkin, että mehän oltiin sillä lailla, että kun on kansanedustajat, sitten on yksi varakansanedustaja, niin sittenhän siellä seuraavana tuli sinä ja sun jälkeen minä. Eli oltiin aika korkealla siinä jonossa ja mä joudun lunttaamaan, mutta sä sait peräti 3122 ääntä ja mä taas sain 2061. Eli päästiin niin kuin yhteisäänimäärällä reippaasti yli 5 tonniin. Joo, tää oli hauska ilta, tää oli jännä ilta, tää oli ilta, jolloin periaatteessa vuoden projekti päättyi, eli se sellainen, kieltämättä tunsin väsymystä siinä kohtaa. Ei oikein tiennyt mitä koki ja mitä tunsi silloin. Se oli uskomaton fiilis, kuinka moni antoi meille mandaatin. Tuossa on kumminkin pitkälti yli 5000 ääntä kasassa. Ja siis paljonko siinä oppi. Mikä tässä on niin kuin erityisesti mainittavaa on se, että me oltiin molemmat ensikertalaisia. Oltiin alle 30-vuotiaita, nuoria ja komeita. Nyt ollaan enää komeita. Ja siis moni sanoi, että en olisi ikinä ajatellut, että uskoin kyllä ja sait äänen, mutta jollakin tavalla jotenkin yllätti, että no onhan se sanomattakin selvää. Me ei kumpikaan asuta maakuntakeskuksessa, sä oot hieman isommalta paikkakunnalta kuin itse, mutta siis ylipäätään tämä, että kuinka hyvin suoriuduttiin jo niissä vaaleissa. Ja todellakin, kuten ansiokkaasti kerroit, niin me ollaan siellä jonossa seuraavana niin sanotusti, että aika kova lähtölaukaus molemmilta. Meillä on tosi hyvät lähtökohdat näihin vaaleihin, ihan jo katsoen meidän aluevaalituloksia, eli nyt kun puhuit noista eduskuntavaalien vaali-illasta, että kuinka jännittävä se on, että silloinhan oli tosi mielenkiintoista se, että kun tuli ennakkoäänet, mähän olin Helsingissä silloin ihan tuolla puolueen omissa vaalivalvojaisissa, mä satuin näkymään siellä kamerallakin joikalijaa siellä takana. Tämä on tosi yllättävää. Joo, siitä löytyisi kyllä videopätkä. Riikka siis puhuu siinä, hän on haastateltavana ja mä näen sillä taustalla justiin niin odottamassa niitä, tai katsomassa, niin kuin, että mitkä on vaalitulokset. Ja mä muistan silloin, mä sain ne ennakkoäänimäärät. Siinä oli joku yli 1000 ääntä ennakkoääniä ja mä totesin siinä vaiheessa, että no ei tässä nyt läpi mennä, mutta mä oon ihan tyytyväinen tähän, että tästä nyt vaan sitten loppuilta kasvatellaan ja katsotaan, että mihin asti päästään. Ja no se oli about puolet, että siihen tuli vielä toinen mokoma lisää. Mä muistan jossain vaiheessa iltahan tilanne oli se, että pienempien paikkakuntien äänet oli laskettu ja isommista se oli vielä kesken ja sähän nousit siellä yhtäkkiä silleen niin kuin ja sä pääsit jo hetkeksi sinne, eli valittujen listalle, että näkyy, että on valittu. Ja mä sitten, oi ei, että nyt on niinku kova juttu, että nyt ollaan menossa lujaa. Ja mä niinku jonkun aikaa niinku sen jälkeen, kun mä olin itse ollut vähän, että no okei, tällainen äänimäärä. Mä seuraavaksi jäin odottelemaan sitä sunomaa ja mä seurasin sitä tosi tiiviisti, siinä, että miten Rami pärjää siellä. Saakeli sä tipahdit sieltä jossakin vaiheessa, mä olin, että no joo, että kyllä, pienestä se jäi kiinni ja se oli kyllä jännä ilta justiin, kun sä seuraat koko aika, kun niitä ääniä lasketaan ja usein isot paikkakunnat tulee viimeisenä. Nyt toki taisi olla niin, että isoimmat tuli kumminkin ennen sellaisia keskikokoisia paikkoja, joissa sitten jostakin syystä kesti kauemman aikaa, niin se elää koko aika. Että taisi olla toista tuntia, kun siellä TV:stä katsoin itseäni, että jaha, läpimenijät, ja itse olin siellä, että huha heijaa, viestiä pukkasi ja puhelin soi, siellä soitti radiosta, taisi olla Ylen toimittajaa ja mitä kaikkia toimittajaa, se oli aika hässäkkää. Ja antoi paljon, ja kuten sanotaankin, meidän porukassa vaalit on ihmisen parasta aikaa, niin sitä odotan kyllä tässä nyt kovasti. Ja aivan upeeta, että päästään yhdessä nyt tekemään uudelleen. Ehdokkuutemme on julkaistu, ja nyt kovaa työtä. Se on just näin. Mutta puhuttiin näistä vaalivalvojaista, niin palataan vielä viime vaaleihin, eli kunta- ja aluevaaleihin. Eli näähän meni meillä myös todella vahvasti sikäli, että molemmat pääsi läpi molemmissa vaaleissa. Siinähän oli myös jännitysten ilta, koska paikat vaihteli aika tiiviisti ja illan päätyttyä näytti siltä, että mä en täpärästi ole menossa läpi. Mutta sitten tästähän tuli sitten tarkistuslaskennasta parin päivän jälkeen tieto, että oho, pöydät onkin kääntynyt, että mä sitten pääsin läpi ja sitten siellä seuraavana oleva tipahti. Että se oli
mä myönnän, että silloin sinä iltana, kun nämä vaalitulokset tuli, niin mä mietin, että pikkusen kun olisi vielä ihan vähän tehnyt vaalikampanjaa, niin olisi muutaman äänen saanut lisää, niin olisi päässyt läpi. Et se jäi niin pienesti kiinni, että se oikeasti harmitti. Mutta sitten muutaman päivän jälkeen, kun nämä pöydät kääntynyt, mä olin aluksi, että voiko tämä niin olla tottakaan. Että mä olin ehtinyt jo ikään kuin sulattamaan sen asian, että no nyt kävi näin. Että no onpa nyt varalla, että varmaan pääsen istumaan sinne silloin tällöin, mutta pääsen sitten läpi ja nythän me ollaan sitten saatu, voisiko sanoa, nauttia Etelä-Pohjanmaan aluevaltuustossa istumisesta. Tässä nyt sitten jo, no vaaleista tulee kohta jo, niin siitä on kohta jo vuosi, 10 kuukautta, eikö se nyt ole helmikuu jo, niin siitä on 10 kuukautta jo aikaa, eli sieltä se oli erittäin mielenkiintoinen ilta, ja kuten sanoikin, todella täpärällä sun kohdalla paikka, ja mä ajattelin, että kun jäit varasijalle, että nyt on sen verran, että useampi 10 ääntä, että nyt se ei enää varmaan korjaannu eduskuntavaaleista, tuollaiset tarkistuslaskennassa voi vielä kääntää tilannetta, mutta aluevaalia mä ajattelin siten, että no nyt on kokonaisäänimäärät sen verran pienemmät, että ei näissä varmaan muutoksia tuu, ja harmitti todella se ajatus, että et pääsisi, koska aivan mahtavaa nyt on olla yhdessä siellä, ja tämä, että nämä vaalit ja ylipäätään kyseinen organisaatio, sehän nyt on perustettu viimeisimmän sote-uudistuksen jälkeen, mitä ei perussuomalaiset eikä meistä kumpikaan itse kannattanut tässä muodossa. Me tiedettiin, että siellä tulee hankalia päätöksiä eteen. Me tiedettiin, että tämä himmeli on sellainen, että siitä ei seuraa mitään hyvää kummankaan kotipaikkakunnalle tai ylipäätään tälle alueelle. Tietysti me katsotaan aluetta, ja varsinkin se, että molemmilla on paljon tuttavia sote-puolen töissä. Meillä on lähipiirissä ihmisiä, jotka tarvitsevat niitä palveluja, eli se tulee tosi lähelle. Se on todella sensitiivinen aihealue, mitä nyt siellä käsitellään, ja me ollaan tehty parhaamme niissä raameissa, mitkä meillä on annettu. Enempää ei voi, mutta näen, että se vaikutti meillä myös aluevaalikampanjointiin, koska tiedettiin, että tämä on nyt organisaatio, mitä me ei haluttu, mutta mennään minimoimaan vahingot niin sanotusti. Tämä oli ehkä itsellä se ajatus, mikä jäi päällimmäisenä mieleen, ja kovasti ollaan sen eteen tehty töitä. Pitää paikkansa. Ne aluevaalit, lopputulemahan oli sitten kuitenkin se, että meidän keskinäinen äänimäärän ero jäi tosi pieneksi, eli täytyy taas luntata, kun on ottanut muistiinpanoihin, eli mä sain 434 ääntä lopulta, ja sä sait 441. 7 äänen ero. Se on aika hiuksen hieno ero. Mutta lähtökohta on hyvä. Ja myöskin kuntavaaleissa, en nyt muista, enkä ottanut edes ylös tarkkaa äänimäärääni, mutta olin kuitenkin Lapuan 3. äänestetyin henkilö, vaikka perussuomalaisilla oli kuitenkin niin kuin miinusmerkkistä noin niin kuin puolueena näissä vaaleissa. Eli senkin suhteen tosi hyvin meni. Eli kansalta, lapualaisilta, muilta eteläpohjalaisilta sitten aluevaaleissa tuli kuitenkin sen verran sitä luottamusta, että mun mielestä se vähän ehkä velvoittaakin siihen, että pyrkii lähtemään myös sinne eduskuntavaaleihin mukaan. Ja kyllä sitä kyselyä on tullut aika paljon, että missä ilmoitus viipyy, niin tämä video on osaltaan myös ilmoitus siihen, että hei, olen Eerolla ja mukavaa, että sain sut tänne keskustelukaveriksi, kun samaan aikaan myöskin ilmoittivat sun ehdokkuudesta, niin tämä on aika luonteva tapa ilmoittaa molemmat yhtä aikaa. Kyllä. Joo, tästä puuttuu enää se korkein taso, mikä nyt näissä vaaleissa pyritään, eli molemmat istutaan siellä kotipaikkakunnan valtuustossa ja nyt ollaan aluevaltuustossa myös, mutta eduskunnassa ei vielä olla edustajina vielä. Tuo kyselyjen määrä on yllättänyt ja paljonko ladataan odotuksia meihin, eli nyt on kyllä niin kuin kova usko ja drive päällä, että nyt näyttäkää, te menette ihan varmasti läpi, te saitte niin mielettömän äänimäärän, mutta äänestäjät sen päättää, me tehdään parhaamme ja ei oikein muuta voi vaatia. Näin on. Erityisesti sen jälkeen, kun Ilkka Pohjalainen teki meistä jutun tuossa joulukuussa musta ja vaimosta Amista, niin kävivät eduskunnassa siis meitä haastattelemassa, niin se, erityisesti sen jälkeen tullut paljon kyselyä, että hei, että kun mä ilmasin siis siinä jutussa, kun multa kysyttiin, että kiinnostaako, niin sanoin, että mä oon ilmaissut, että on kyllä käytettävissä, jos mut sinne halutaan laittaa. Ja niin laitettiin, ja tässä sitä ollaan. Ja niin,
eteenpäin mennään. Vähän puhuinkin siinä jutussa jo etukäteen mun vaaliteemoista, mutta mä voisin niihin vielä palata hetken päästä, mutta mä haluaisin kysyä nyt sulta, että minkälaisilla teemoilla sä haluaisit lähteä näihin vaaleihin nyt liikenteeseen? Omia tärkeitä teemoja, jos nyt ensimmäisenä miettii, niin mulla on ehdottomasti osaaminen ja koulutus. Se oli viime vaaleissakin tärkeässä roolissa, eli ihan yleisesti mä pelkään, että Suomi tippuu markkinoilta. Me ollaan EU-myötä, me ollaan vapaakauppa-alueessa mukana. Meidän pitää pystyä tuottamaan laadukasta tuotetta, palvelua, mitä ikinä se on, kilpailukykyisesti. Ja mä pelkään, että nyt kun seuraa näitä PISA-tuloksia, totta kai se tulee myöhemmin näkymään esimerkiksi luonnontieteiden osaamisessa, meillä ei ole enää omasta takaa osaajia täällä. Eli me ollaan niin kallis maa tuottamaan mitään matalan jalostusasteen tuotteita, että ei me pystytä kilpailemaan sellaisella. Meidän pitää pystyä korottamaan vientituotteissa jalostusastetta, mitä ne tosiaan ikinä ovatkaan, ja siihen tarvitaan osaamista. Kyllä. Oot ihan oikeassa. Tämä on ehkä se osaamisessa ylipäätään. No toki mä oon pitänyt myös rinnalla esillä sellaista niin kuin yleisymmärrystä yhteiskunnan toiminnasta, miten raha tulee kansantalouteen, mitä tapahtuu kun velkaannutaan, miten korot vaikuttaa siihen. Eli mä haluaisin kehittää sitäkin ihan peruskoulussa, koska mun mielestä yhteiskuntaoppia, se on tosi pintapuolinen raapasu, mitä käydään lukiossa esimerkiksi läpi. Tai jos et mene lukioon, että käydään yläasteella, niin se on hyvin pintaraapasu ja se ei riitä siihen, että sä saavutat riittävän ymmärryksen siitä, minkä takia meillä on verot, minkä takia on tärkeää, että ihmiset käy töissä, minkä takia kaikki ei voi olla tulonsiirtojen varassa. Eli ihan tällainen niin kuin peruslähtökohdat. No sieltä voidaan vetää aasinsiltaa sitten siihen, että minkä takia kaikille ei voida maksaa 100 euron tuntipalkkaa. No sen jälkeen meillä ei ole kilpailukykyisiä yrityksiä, jotka voivat palkata ihmisiä töihin. Eli ihan sellainen niin kuin perusymmärrys. Mä haluan tätä lisää. Kyllä. Tuli mieleen noista suomalaisista tuotteista ja suomalaisista innovaatioista, että tämä ei ole mikään maksettu mainos, mutta laitoitko Jollaponen muuten tilaukseen? En valitettavasti laittanut. Kovasti kiinnostaisi ja justiin se idea siinä, että hei, nyt halutaan näyttää, että me pystytään Euroopassa tuottamaan tällaista niin kuin korkean tason teknologiaa ja ollaan riippumattomia ja erityisesti se, että se on tosiaan suomalainen yritys, niin aivan upeaa. Tällaista pitäisi olla lisää. Kyllä. Puhelinpuolelta meillä nyt on tietysti osaamista ja näyttöjä historiasta kyllä, mutta siitä kyllä alkaa olla hetken aikaa jo. Kyllä. Missä on uusi Nokia? Joo. Niin. Itselle näissä eduskuntavaaleissa todella tärkeäksi teemaksi, mitä mä oon etukäteen pohtinut, on noussut tämä suomalaisten syntyvyys. Sehän on tosi huolestuttavalla tasolla. Siis nyt alkuvuosi on näyttänyt hyvältä, tammikuun lukemat. Viime vuosi oli vähän aikaisempaa parempi, mutta siitä huolimatta meidän syntyvyys on aivan todella surkeassa jamassa. Ja mä toivoisin Suomeen enemmän lapsiperhemyönteistä politiikkaa, esimerkiksi verotuksen osalta, mutta sitten ihan tämä yleinen asenneilmapiiri, mikä meillä Suomessa on, niin pitäisi olla enemmän lapsiperhemyönteinen. Siinä on tietysti paljon muuta kuin pelkkää politiikkaa, että ihan yleisesti kulttuurimuutos ja muuta, mihin pitää vaikuttaa, mutta kyllä sillä tehdyllä politiikalla ja siitä, miten poliitikot puhuu lapsiperheestä ja vaikka lapsiperhearjesta, niin sillä on todella suuri merkitys, että tämä asia nyt sen takia ehkä koskettaa itseä aika syvällisesti, koska jos kaikki nyt menee niin kuin pitää, niin kesäkuussa olisi pieni poika syntymässä, niin tämä on herättänyt aika paljon ajatuksia tämän eteen. Toki lapsiperheasiat on kiinnostanut mua aina ennenkin, mutta nyt aivan erityisesti ja varmasti kesällä mustakin tulee tämän asian oikein henkilökohtainen asiantuntija. Kokemusasiantuntija nimenomaan. Se oli oikea sana, mitä mä hain tässä. Eli pääsee sitten näkemään, mitä se on ihan käytännössä, se lapsiperhearki ja siihen liittyvä politiikka. Tämä on tosi tärkeä asia ja tosi ylpeä on siitä, että tämähän on ihan puolueemme ohjelmassa esiin nostettu seikka. Se, että ei se tulevien sukupolvien, sanotaanko, mahdollistaminen, niin ei se ole mitenkään irrallaan. Se on osa
erittäin tärkeä osa, siis ehdottoman tärkeä osa yhteiskunnan jatkuvuutta. Se, että eihän Suomi ole enää Suomi, jos meille ei synny suomalaisia. Eli tämä justiin, että ei tarvitse tehdä valintaa, ura, lapset tai joku kiva elämä versus lapset, vaan siis se, että se on osa sitä. Ja nämä mainitsemasi verouudistukset, mä olisin valmis todella radikaalisti ohjaamaan meidän verotusta siihen suuntaan, että sillä oikeasti palkitaan, että tuottaa jälkikasvua tähän yhteiskuntaan ja mikä tärkein, käyt myös töissä. Kyllä. Työn verotus Suomessa on edelleen aivan liian korkeata. Vaikka tämä hallitus on toki tehnyt toimia sen eteen, että ollaan saatu työn verotusta kevennettyä, mutta sitä määrätietoista työtä jatkaa myös tulevaisuudessa. Eli ajatellaan näin, että sitä mitä haluat vähemmän, niin sitähän pitäisi verottaa. Ja työtähän me tarvitaan nyt enemmän. Eli silloin työntekoa pitäisi myöskin verottaa vähemmän. Se on aivan nurinkurista, että siis esimerkiksi meidän palkkaluokassa, mitä me tehdään, niin jos sä tienaat tonnin lisää bruttona, niin sehän tarkoittaa nettona noin 500 euroa. Eli tonnin palkankorotus tarkoittaa käytännössä 500 euron iloa lisää maksaa veroja. Ei sitä, että sulla jäisi käteen niin paljon. Eli brutto- ja nettotulot ei ole oikein suhteessa. Ja tämähän on progression syytä. Progressiota pitäisi tuloverotuksessa aivan ehdottomasti keventää. Tämä on mennyt aivan liian pitkälle. Mä ymmärrän jonkinasteisen progression, se on ihan selvä paikka, mutta siitä, miten suomalainen progressio toimii, niin se on ihan mennyt väärään suuntaan. Liian pitkälle voisi sanoa näin. Ja se, miten jyrkäksi se on tehty Suomessa, niin se on ihan käsittämätöntä. Kyllä. Itsellä tuo vero ja ylipäätään, yritysten ja työntekijöiden verotus on ollut viime vaaleissa teemana, tulee olemaan tulevaisuudessakin, kuten sanoikin, sehän on kaiken lähtökohta. Ja se yhdistyykin tähän perhepolitiikkaan hyvin vahvasti, mutta myös siihen, että meillä pystytään tuottavasti tekemään asioita tulevaisuudessa. Eli jos me halutaan kasvattaa talouttamme, niin se vaatii palkanmaksajia. Eli meillä pitää olla luotuna lähtökohdat yrittämiselle, joka on kannattavaa, ja sitä kautta me saadaan niitä työpaikkoja. No, sitten puhutaan palkkakehityksestä. Totta kai osaavalle tekijälle on aina töitä. Kukaan ei ole potkimassa ketään huvikseensa pois. Tällaistakin keskustelua on mediassa käyty viime aikoina, kun on pyritty helpottamaan uuden työntekijän palkkaamista. On puhuttu jopa ehtojen polkemisesta, mutta tämä on nyt ehkä sellainen Suomi-kupla, missä me eletään. Eihän muualla Euroopassa nyt läheskään tällä tasolla olla, sanotaanko tällaisessa työntekijä-työnantaja-asetelmassa, mitä se täällä on. Eli ylipäätään se, että mä haluan, että tulevaisuudessa tulevat sukupolvet ja tietysti nuoret aikuiset, mitä mekin nyt edustetaan, mä haluan, että me tullaan näkemään vielä se kasvun aika, nousu, tiedätkö, että kaikilla menee paremmin, saadaan kaikkia uutta kivaa lisää, mutta kun sen pohjana pitää olla kunnossa oleva talous. Meidän lapsuushan oli nousuaikaa, jos ajatellaan 90-luvun alkua, 90-luvun loppua, 90-luvun alussa oli lama, 90-luvun loppua kohteen mentiin niin kuin parempaan suuntaan, ja 2000-luvun alku, kun me voidaan jotain vähän muistaakin jo siltä ajalta, niin silloin oli, niin kuin just puhuttiin aikaisemmin puhelinteollisuudesta, niin Nokia oli silloin se, joka vei Suomen taloutta niin kuin ylöspäin tosi vahvasti, niin me elettiin just semmoista vahvaa nousukautta silloin, ennen 2007-2008 talouskriisejä, jonka jälkeen meillä nyt ei ole talous sitten mainitsemisen arvoisesti kasvanutkaan, mikä on oikeastaan kaiken A ja O tässä, että pitäisi saada se talous kasvamaan, jotta me saataisiin tämä talous kuntoon ja päästäisiin takaisin semmoiseen nousun uralle, mitä meillä on kuitenkin joskus historiassa sitten ollut. Mutta monta kertaa puhutaan siitä, että lapsiperheköyhyydestä esimerkiksi, kun puhuttiin näistä lapsiperheistä, että ainoa kestävä keino nostaa ihmisiä pois lapsiperheköyhyydestä on kuitenkin loppupeleissä työnteko. Eli sellainen sosiaaliturvalla pelaaminen, niin sehän ei ole kestävä tapa nostaa ihmisiä köyhyydestä, vaan kyllä se pitää tapahtua työn kautta, oman työn kautta. Tietysti meillä on yhteiskunnassa tapauksia, jotka ei pysty käymään töissä, ja heistä pitää tietenkin pitää huolta. Mutta sellaiset ihmiset, jotka kykenee työntekoon, niin niiden pitäisi töitä tehdä. Mutta mä ymmärrän sen puolen, että töitä on tällä hetkellä tosi vaikeaa saada, joten sen takia toisesta päästä niitä työpaikkoja pitää saada niin kuin
tai niitä pitää olla tarjolla. Eli pitää olla kannattavaa työllistää, just tämä, mistä puhuit aikaisemmin. Kyllä. Juuri tämä, että passivoidaan ihmisiä, autetaan sellaisiakin, jotka eivät nyt apua välttämättä tarvitse, niin mehän vain kasvatetaan vuoren rinnettä vierivää lumipalloa. Meillä on koko aika vähemmän ja vähemmän niitä maksajia, ketkä pystyy maksamaan sen. Mä haluan turvata vähempiosaisille tulevaisuudessakin tämän turvaverkon, mikä meillä on aivan upea, mutta se alkaa olla nyt vaakalaudalla tätä menoa. Juuri näin. Eli jos ihmiset ei käy tarpeeksi töissä, myöskään heille ei ole turvaa, jotka ei pysty syystä tai toisesta töitä tekemään. Eli tämä maa ei pyöri millään muulla kuin sillä työnteolla. Mutta toiseen teemaan, mikä liittyy oikeastaan tähän samaan asiaan tietyllä tapaa, eli lapsiperheet, kun suomalaisten syntyvyys on niin matalalla kuin on, niin kuka pitää huolta suomalaisesta kielestä, suomalaisesta kulttuurista, jos ei me suomalaiset itse? Ja jos me suomalaiset loputaan tästä maailmasta, niin katoaako suomalaisuus samalla? Se nyt ei ole sellainen akuutti huoli tietenkään, se ei tapahdu nyt heti, mutta pitemmällä aikavälillä. Mietitään niin kuin kymmeniä, ellei satoja vuosia eteenpäin. Niin miltä se näyttää, että meidän syntyvyyslukemat on niin pieniä kuin ne on tällä hetkellä? Se on mun mielestä tosi huolestuttavaa kehitystä, ja mä kyllä toivoisin, että Suomi ja suomalaisuus, totta kai Suomi ja suomalaisuus kehittyy koko ajan, mutta mä haluaisin kuitenkin, että tietyt asiat suomalaisuudesta säilyisi myös tulevaisuuteen. Niin, ne säilyy sillä, että Suomi on tulevaisuudessakin Suomi. Meillä on niin sanottua perimätietoa, ja meillä on tämä kansa, joka näitä arvoja ylläpitää. Mä palaan sen verran vielä tuohon perhepolitiikkaan. Nämä kumminkin linkittyy meidänkin teemat hyvin vahvasti toisiinsa. Yksi pointti, mikä on noussut esiin, minkä takia ei esimerkiksi uskalleta perheellistyä, on turvallisuustilanne. Mä ymmärrän sen. Onko Karjoilla turvatonta? Karjoilla on toistaiseksi vielä ihan turvallisen tuntuista, mutta mä ymmärrän sen, että kun on epävakaa maailmantilanne, niin ei ehkä haluta ottaa itselle huolehdittavaa lisää, mutta mitä me voidaan tehdä poliittisesti tämän turvallisuuden tunteen lisäämiseksi on tietenkin ne asiat, mihin me voidaan välittömästi vaikuttaa, sisäinen turvallisuus, minkä eteen on loistavasti tehty toimia tällä hallituskaudella, mutta myös ulkoinen turvallisuus, niin paljon kun me pystytään sitä täällä kansallisesti mahdollistamaan. Se, että me liityttiin NATOon, se oli tärkeä päätös. Meillä on sopimuksesta irtaannuttiin. Juuri, tämä oli tärkeä, se on myös meillä kansallinen päätös ollut. Eli meidän pitää ymmärtää se, että meillä on uhkaava itänaapuri, ja se, että halutaanko poseerata sillä, että meillä ei ole jalkaväkimiinoja käytössä vai ei, niin se on sellaista toiveunta. Sillähän varaudutaan siihen pahimpaan, ja nämä kaikki linkittyy siihen, että uskalletaanko tässä maassa hankkia lapsia, koska jos meidän politiikka on hyvin, hyvin epävarmaa ulkoisten uhkien torjumiseksi, mutta eritoten sisäisten uhkien torjumiseksi, uskaltaako oman lapsen päästää kulkemaan lähikaupassa tai koulussa kävellen, polkupyörällä, pitääkö peljätä, että siellä ryöstetään kengät jalasta ja kännykkä taskusta, niin tämä on sellaista kehitystä, mikä pitää laittaa stoppiin välittömästi. Kyllä. Ulkoiseen turvallisuuteen ja myös sisäiseen turvallisuuteen tämä hallitus onkin panostanut oikein erityisesti, eli nämähän on ollut puolustusmenot, niistä ei ole lähdetty leikkaamaan, ja nehän tulee joka tapauksessa kasvamaan tulevina vuosina ihan näistä niin kuin Naton velvoitteista johtuen. Eli meidän pitää panostaa meidän maanpuolustukseen. Ja Suomihan on ollut kaukaa viisas, ja me ei olla missään vaiheessa ajettu meidän omaa maanpuolustusta alas. Näinhän on tapahtunut monessa muussa Euroopan maassa, ja nyt ollaankin sitten helisemässä, kun sota on pallannut Eurooppaa, ja valitettavasti tuo naapurimaamme käy tälläkin hetkellä raakalaismaista hyökkäyssotaa tuolla Ukrainassa, nyt jo neljä vuotta on tullut täyteen, niin onhan se ihan järkyttävää, ja meidän pitää valmistautua. Luojan kiitos, meillä koskaan ei ole päässyt sellaiset poliittiset voimat pilaamaan maanpuolustusta, jotka on välillä jopa sellaista väläytellytkin, että Suomessa voitaisiin lähteä tuollaiselle linjalle. Onneksi, luojan kiitos, ei olla lähdetty, vaan meillä on Suomessa ollut aika hyvä konsensus siitä, että puolustusvoimat pitää kunnossa. Mutta sieltä tehtiin säästöjä myös
tällä hetkellä hallituksessa istuvien puolueiden toimesta. Se on ihan totta. Eli jos ajateltiin, että perussuomalaiset vaikka nyt puolueena ovat jotenkin maalailemassa piruja seinille, ollaan haluttu pitää kiinni yleisestä asevelvollisuudesta, ollaan haluttu pitää puolustuksen määrärahat riittävällä tasolla, se on osan nähden ajateltu olevan turhaa tuhlausta, mutta se on sitä pahimpaa varautumista, koska mitä meillä on? Meillä on ihan turha sen jälkeen täällä pohdiskella sitten koulutuksen kehittämistä, jos täällä liehuu Venäjän lippu myöhemmin lippusalossa. Eli ehdottomasti tärkeimmät asiat ensiksi turvataan tämän maan itsenäisyys. Kyllä. Niin se on niin se lähtökohta kyllä omasta mielestä. Se on juuri näin. Tuo oli, mitä maalailit Venäjän lipun liehumisesta Suomessa, niin tämä on todellisuutta monessa muussa paikassa Venäjällä, jossa asuu, tai ei ehkä enää nykyään niin hirveästi asukkaan, muita meidän sukulaisheimoja. Karjalassa ei asu enää kuin pieni prosentti karjalaisia, inkeriläisiä on suoraan sanottuna tapettu kymmeniä, ellei satoja miljoonia, tuhansia. Ja monelle muullekin suomalais-ugrilaiselle kansalle on käynyt todella huonosti Venäjän ikeen alla. Sama kohtalo voisi odottaa meitäkin, jos ei me oltaisi pidetty huolta meidän maanpuolustuksesta. Me jo kerran jouduttiin tämän vaaran eteen. Suomessa on sodittu aikaisemminkin meidän itsenäisyyden aikana, niin toivotaan, että meidän ei tarvitse ryhtyä sellaiseen enää koskaan, mutta meidän pitää kuitenkin varautua siihen, että meillä on aggressiivinen naapuri, joka on yrittänyt näitä samoja temppuja meihin aikaisemminkin. Ja näköjään, mitä Ukrainasta voidaan päätellä, niin ei ole kyllä muuttunut mihinkään tämä meininki. Eli keinot on ihan samanlaisia kuin aikaisemminkin. Kyllä. Ja jos palataan tänne rajojen sisäpuolelle, niin turvallisuutta on myös se, että jos hätä koskettaa, tulet saamaan poliisin kiinni puhelimitse ja paikan päälle ilman monien tuntien odottelua. Eli itäisessä Suomessa, pohjoisessa ymmärtääkseni vasteajat ovat olleet todella pitkiä. Poliisien määrärahoja on kasvatettu. Kyllä. Toki en tiedä tarkalleensa, kuinka iso osa niistä resursseista on nyt jouduttu kohdentamaan jengirikollisuuden torjuntaan, periaatteessa näihin itse aiheutettuihin ongelmiin, mutta ne on totta kai välttämättömiä menolisäyksiä, koska meillä on ongelma, niin sitähän pitää nyt hoitaa jollain tavalla. Eli ihan tällaiset perusasiat, mitkä ei ole ehkä ollut niin trendikkäitä aiheita aikaisemmin, eli ulkoinen turvallisuus, sisäinen turvallisuus, poliisien määrärahat, niin nämä on tosi merkityksellisiä kumminkin, koska ne luo sen turvallisuuden tunteen. Se on ihan totta. Nämä tällaiset jengirikollisuusasiat, niin nämähän on pitkälti isojen kaupunkien ongelmia, mutta kyllä ne on ruvennut pikkuhiljaa valumaan myös pienempiin kaupunkeihin. Eli tämä on ihan todellinen ongelma. Pääkaupunkiseudulla itse sillä nyt liikkuu aika paljon töiden takia, niin on kyllä tullut nähtyä tätä turvattomuutta aika paljon. Muun muassa Helsingin päärautatieasemalla näkee tämän tästä, jos jonkin näköistä toimintaa. Eli en haluaisi kyllä omia tenaviani kasvattaa Helsingissä. Eli ymmärrän oikein hyvin sen turvattomuuden tunteen, mikä siellä voi tulla. Ei tuollaista turvattomuuden tunnetta nyt tietysti tarvitse tiistajoilla hirveästi pelätä, ja sen takia onkin ajatuksina lapset siellä kasvattaa. Mutta maaseutukulttuuri ylipäätään, jos ajatellaan maaseutukulttuuria, Karijoki ja Lapua, Tiistajoki, nämä kuuluu varmaan aika pitkälti tällaiseen maaseutukulttuurin piiriin, niin sehän on parasta suomalaista kulttuuria, ja tämä liittyy nimenomaan tähän kulttuurin vaalimiseen. Ja kun puhuttiin sodasta, niin yksi aivan äärimmäisen tärkeä huoltovarmuusasia on meidän itsenäinen ruoantuotanto. Me käytiin tässä aika hiljattain perunatehtaalla tuolla Suupohjassa, ja siellä sitten kyllä pääsi näkemään oikein käytännössä, että miten homma toimii. Joo, tämä oli mahtava reissu, eli avataan sen verran, eli perussuomalaisen nuorison puolesta sain järjestää tällaiset talvipäiväkekrit, ja ympäri Suomen meille tuli vieraita. Meitä oli runsaasti nuoria vaikuttajia, on ihmisiä, jotka ovat eduskunnassa töissä, kansanedustaja vieraili paikan päällä. Halusin esitellä siis paikallista perunantuotantoa. Mietitään, että varsin pieneltä alueelta tulee 10% Suomen ruokaperunasta, niin se on niin kuin todella tärkeässä roolissa ja jää niin kuin todella monelle läpiajavalle ihmiselle ehkä
ne ei ymmärrä sitä, että okei, tämä muutama pienet kunnat tällä alueella, niin niinkin merkittävää työtä, mitä ne tekee suomalaisen ruoan eteen, kuten nyt perunan osalta Karjoilla. Huoltovarmuutta ehdottomasti on se oma ruoantuotanto, vaikka me kuinka tehdään yhteistyötä Pohjoismaiden kesken, tietenkin ollaan todella integroitunut alue, ihan maailmanlaajuisestikin yksi integroituneimmista, mutta me ollaan EU:ssa, ei me voida kriisin tulleen tukeutua muiden apuun. Kyllä pahimmassa tapauksessa jokainen vastaa itsestäänsä ja ruoantuotanto on yksi niistä tärkeistä asioista. Ja tämä oli tosi mahtavaa, että käytiin oikein porukalla katsomassa siellä. Me saatiin yrityksen 2 omistajaa paikan päälle meille kertomaan siitä ja varmasti kaikille tuli jotain uutta siellä. Siellä tuli mullekin uusia asioita, vaikka nyt siinä vieressä asun, mutta se on aina jotenkin niin yllättävää ja siinä palataan niin kuin juurille. Okei, ihminen ei pärjää ilman ruokaa, täällä sitä tuotetaan ja vie tällaisia määriä, niin tällaiset yritykset, ne on niin kuin se kantava voima. Kyllä. Olen itsekin ruvennut suosimaan elämässäni entistäkin enemmän siis lähiruokaa. Ostan Lapualaista, ostan Etelä-Pohjalaista tuotetta jatkuvasti. Ja olen muutaman kerran nyt ostanut ihan siis lihaa suoraan tuottajaltakin, etten ole enää ostanutkaan kaupasta. Tietysti välillähän meillä oli näitä ongelmia, että jauheliha oli aivan loppukaupoista. Ja lihantuottajat on ollut vaikeuksissa Suomessa, niin mä päätin sellaisen periaatepäätöksen, että vaikka se on vähän kalliimpaa suoraan tilolta, niin mä haluan tukea. Mä haluan auttaa heitä pääsemään eteenpäin ja on sitten tilannut heiltä suoraan. Mutta mitä mä oon käsittänyt, niin heillä on ollut tosi hyvä menekki kyllä. Kyllä, ja tämä on toimi, minkä kuka tahansa suomalainen pystyy tekemään, eli suosi suomalaista, kun käyt ruokakaupassa ja kartoita, jos siinä lähiseudulla on esimerkiksi kananmunia, lihaa, maitoa ostettavissa suoraan tuottajalta, niin se on sitä parasta mahdollista suoraa tukea. Kyllä. Ja ehkä myös opettavaista, että ihminen, jolla ei ole ehkä kosketusta maatalouteen, niin tulee sitten vierailtua siellä maatilan myymälässä ja näkee vähän sitä seutua ja minkälaiset tuotantorakennukset ja laitteistot pitää olla, että tämä kananmuna on muodostunut, niin se on jo sellaista silmiä avartavaa. Kyllä. Palataan vielä pikkusen eduskuntavaaleihin ja perussuomalaisuuteen. Eli perussuomalaiset on ollut nyt hallituksessa sen kohta 3 vuotta ja viimeisen vuosi lähtee käyntiin ennen eduskuntavaaleja, niin me ollaan menty kuitenkin aika paljon eteenpäin eräillä politiikan sektoreilla, jotka on perinteisesti ollut perussuomalaisille tosi tärkeitä. Niin mitä sä pidät aivan erityisen tärkeinä poliittisina uudistuksina? Mä ehkä tästä edellisestä teemastani turvallisuus. Mä haluan nostaa kriminaalipoliittiset kiristykset, sitten mitä tulee tällaisiin rikollisuuteen vajonneiden maahanmuuttajien kohtaan, niin palautukset, niiden tehostaminen. Milan Chaff pääsi takaisin himaan. Chaffi pääsi himaan takaisin. Nämä on niinku sellaisia yksinkertaisia esimerkkejä, ja ne on hyviä esimerkkejä myös tavan kansalle, että ihan oikeasti nyt tapahtuu, nyt tehdään toimia turvallisuuden eteen. Ne on varmasti ollut myös hankalia kiristyksiä osalle hallituspuolueista, mutta mitä nyt viime aikoina on seurannut, niin kovasti ollaan nyt pisteitä ottamassa kyllä, että kyllähän ne on tärkeitä nämä kiristykset, mitä nyt tehdään, mutta todellisuutta on se, että ne on vain ja ainoastaan perussuomalaisten vaatimuksesta hallitusohjelmassa. Se on juuri näin. Kun perussuomalaiset lähti neuvottelemaan siis hallitusohjelmasta jo tässä vaiheessa, niin siellähän oli merkittävä määrä maahanmuuton kiristyksiä, ja ne on mennyt lakiin todella hyvin. Mutta vieläkin saataisiin tehdä enemmän seuraavalla kaudella, eli lähdetään siitä, että tämä sama meininki jatkuu. Koska jos meillä olisi jonkun toisen värinen hallitus, niin on päivän selvää, että tiettyjä uudistuksia, mitä me ollaan saatu aikaiseksi, lähdettäisiin perumaan. Ja sitähän me ei tietenkään haluta. Kyllä, ja erityisen paljon turvallisuuden lisäksi pelkään, että näitä perumisia tapahtuisi verotuksessa, niitä tapahtuisi ylipäätään talouden tasapainottamisen ja siihen liittyvissä toimissa, koska me ollaan todella huonossa tilanteessa, on tehty tosi paljon vaikeita päätöksiä, omasta mielestä olisi pitänyt tehdä vielä enemmänkin, Kyllä. Mutta tietenkin se vaatii sen, että kaikki hallituspuolueet pystyy niihin toimiin sitoutumaan, että vaikka tahtotilaa nyt ulospäin olisi,
mutta mitkä ne keinot ovat, niin niistä ei olla päästy yhteisymmärrykseen. Kyllä. Mutta velkaantumisen jarruttaminen on ollut ehdottomasti nyt tärkeintä turvallisuuden lisäksi tällä hallituskaudella. Velkaantumisen jarruttamisesta vedän välittömästi aasinsillan sanaa velkajarru, josta on nyt sitten sovittu parlamentaarisesti, eli kaikki eduskuntapuolueet lukuun ottamatta vasemmistoliittoa on sitoutunut siihen, jotta velkaantuminen ei saa ylittää tiettyä määrää BKT:stä. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että sopeutusten matka jatkuu myös ensi kaudella riippumatta siitä, että mikä on sitten hallituskokoonpano. Kyllä. Se, että on maalailtu kuvia tai lähinnä otsikoita, se kuva ehkä muuttuu, jos koko uutisen lukee, mutta on maalattu ajatusta, että nyt ollaan jotenkin epäonnistuttu tässä velkaantumisen jarruttamisessa, niin no ei kyllä todellakaan olla. Aivan uskomaton määrä ihan menosopeutuksia ja muuten nyt sitten tulevaisuuteen katsoen talouskasvun vauhdittavaa toimia lukuisia, mutta mitä tässä on tapahtunut yhtä aikaa, korkomenojen kasvu ja turvallisuuteen liittyen puolustusmenojen kasvu, sote-menot. Sote-menotkin on nyt sellainen, se on viimeisin sote-uudistus oli kyllä suuri floppi ja sitä on nyt perattu tämä kausi käytännössä kasaan. Aivan älyttömiä kulujen kasvuja nähty sillä puolella. Se on tehoton ratkaisu. Tällä saatiin yksi uusi hallinnon taso Suomeen lisää ja nekin rahat on nyt pois sitten ihmisten hoitamisesta, niin yritän nyt tässä sitten tasapainottaa, että kyllä niin kuin näissä raameissa me ollaan tehty hallituksessa parhaamme. Ja kyllä. Olen todella ylpeä siitä, mitä on saatu aikaan. Joo, ja mehän ollaan päästynyt sitten aitiopaikalta katsomaan nimenomaan Etelä-Pohjanmaan tilannetta, mikä tulee tähän hyvinvointialueeseen. Siellä oli Kaisa Juuso 3 vuotta melkein ministerinä ja nyt sitten Rydman tuli tilalle. Ja Rydmanhan ilmoitti heti kättelyssä, että hän aikoo puuttua hoitajien kielitaitoon. Eli pitää saada paremman kielitaidon omaavaa henkilöstöä hoitoalalle. Kyllä. Se, että eduskunnassa määritellään budjettia, paljonko hyvinvointialueilla on käytettävissä rahaa, mutta kun se tilanne on lähtenyt lapasesta ulkomaisen työvoiman osalta, niin onneksi ylhäältä päin nyt siihen puututaan, koska on tilanteita, että tapahtuu hoitovirheitä, kun kielitaito ei ole hoitajilla riittävä, ja näistähän tehtiin kysely, oliko peräti Superin vai minkä liiton toimesta, ja siellä hoitajilta siis kysyttiin, että onko tapahtunut vaaratilanteita työkaverin huonon kielitaidon osalta, niin se oli aivan järkyttävää, että yli puolet oli kokenut näin, ja sitten kysyttiin myös, että kokeeko rasittuvansa, kun kollega ei osaa kieltä yhtä hyvin, eli joudut itse paikkaamaan vähän toisen työtä, niin se oli erittäin merkittävästi myös kasvussa siellä tämä prosentti, ja tästä aasinsiltana hoitoalan henkilöiden ja henkilöstön jaksamiseen, niin tämä on yksi osa sitä. Olet aivan täysin oikeassa kyllä tuosta. Täytyy sanoa, että koko tämä sote-homma on mennyt tällä kaudella eteenpäin, mutta se mikä on huomionarvoista on se, että meidän valtion menoista sote vie tällä hetkellä leijonan osan. Se on todella iso kokonaisuus. Niin jos me halutaan oikeasti tehdä vaikuttavia sopeutuksia myös seuraavalla kaudella, niin se ei ole mitenkään mahdollista, etteikö me koskettaisi soteen jollain tavalla, etteikö me hillittäisi sen kulujen kasvua, koska ne kulut kasvaa siis joka tapauksessa. Ja heti tarkennuksena, sehän ei tarkoita sitä, että hoidosta tingittäisiin, ei vaan se, että tehdään asioita järkevämmin, niin tämä on sitä kulujen hillitsemistä. Me nimenomaan halutaan pitää laadukas hoito yhtä hyvä kuin nyt, mieluusti vielä parempi, mutta se, että tämä voidaan tehdä taloudellisesta näkökulmasta paljon järkevämmin. Tämä hallitushan on laittanut sosiaali- ja terveysmenoihin siis 4 miljardia enemmän kuin viime hallitus. Puhutaan niin isosta määrästä. Mä en tiedä, se on oikeasti siis merkittävä summa, mutta siitä huolimatta opposition retoriikka on tätä, että sotesta siis leikataan. Tätä mä pidän tosi erikoisena. Siis mistä meidän nykyinen oppositio aikoo sitten repiä nämä? Siis tällä hetkellähän puhutaan arvioista seuraavalle kaudelle, että se sopeutustarve on jotain eri arvioiden mukaan 7-14 miljardia. Kyllä. Mistä tällaiset rahat revitään? Ja sitten vielä toisessa päässä siis
esitetään näitä, että ollaan perumassa nykyisen hallituksen tekemiä sopeutustoimia. Eli tämä summa siis kasvaa entisestään, mistä pitää sopeuttaa, jos perutaan aikaisempia toimia siihen päälle vielä. Niin ei ole kyllä mitään kovin realistisia vaihtoehtoja toistaiseksi tullut oppositiolta, että on jonkin verran nyt joutunut töiteni puolesta purkamaan siis opposition vaihtoehtobudjetteja. Nehän on aivan uskomattomia, jos ajatellaan, että SDP-keskusta omin vaihtoehdoin korjaisi tätä tilannetta, niin heidän vaihtoehtonsa lähestulkoon, ne oli kuin tyhjä paperi, että se oli sanahelinää. Joo, siellä on toiveita, mutta osin siellä oli asioita, mitkä on siis tämän hallituksen toimenpiteinä jo ollut tai ovat tulossa, eli siellä kumminkin hyväksytään nämä toimet, mitä on tehty, mutta silti on haluttu vastustaa ja huutaa käytännössä kaikkien uudistusten kohdalla. Ainakin SDP on lähestulkoon, ne on vastustanut kaikkia sopeutustoimia. Vaikea keksiä nyt yhtäkkiä semmoista sopeutustoimia, jota ne ei olisi vastustanut. Joo, mä jäin oikein miettimään. Joo, ei tule mieleen kyllä. Ei tule, että ei siellä sellaisia ole ollut, mutta omassa vaihtoehtobudjetissaan ovat osan näistä toimista kumminkin hiljaisuudessa hyväksyneet, mikä on myös tärkeää nostaa esiin, eli ei siellä nyt oltu kaikkia palauttamassa, vaikka ollaan siellä eduskunnan suuressa salissa täysistunnossa näitä kovaäänisesti vastustettu ja tuotu niin sanottuja vaihtoehtoja tilalle, mutta jännä kun ne olivat sitten unohtuneet sieltä omasta vaihtoehdosta. Joo, siellä vaihtoehdossahan oli siis tosiasiassa esimerkiksi jakeluvelvoitteen korottamista, eli bensahinnan korotuksia, kotihoidon tuen rajaamista, 1 vuosi pois, siis tämän tyyppisiä asioita. Tietenkin yrittäjille lisää verotusta, maataloudelle lisää verotusta ja niin edelleen. Ja se perinteinen verovapaat osingot. Ensinnäkään ei ole mitään verovapaita. Yritys on maksanut kyllä jo veroja aika paljon ennen kuin sieltä osinkoa saa pihalle. Mitä sitten, jos sut palkitaan riskin ottamisesta? Sä oot tehnyt jotakin lisäarvoa tuottavaa tähän maahan. Sulla on yritys, joka on tuottanut jotakin, se mahdollisesti työllistää ihmisiä. Niin nämä SDPn keinot, nämä tappais jo alkaneen talouskasvun. Mä pelkään tosi kovasti sitä, mutta voi olla, että heidän piireissään ei sitten ajatella ollenkaan sitä, että onko tämä EUn velkamenettely sitten jollakin tavalla parempi vaihtoehto vai huonompi vaihtoehto. He ei ole voinut pohtia sitä asiaa, koska mehän ajetaan itsemme sinne. Ja kyllähän se on nyt historiasta nähtävissä, että jos talous menee tarpeeksi kuralle, niin kyllä sieltä ulkomailta sitten tulee IMF ja vastaavien pukumiehet tekemään ne leikkaukset meidän puolesta. Ja no, Kreikka on hyvä esimerkki. Siellä pistettiin esimerkiksi eläkkeet ja sosiaaliturvat aivan äärimmäisen kovan leikkuriin, että jos täällä tehtäisiin vastaavaa, niin kyllä Purran ja Orpon hallituksen leikkaukset jäisi aika kynsisaksi leikkuriksi, että siinä puhutaan sitten jo moottorisahasta suurin piirtein. Kyllä, nimenomaan tämä, että Kreikassa ihan oikeasti ihmisiä joutui ymmärtääkseni kadulle ja ne leikkaukset olivat todella voimakkaita, mutta jännä juttu, eteläisen Euroopan maat ylipäätään, vaikka ovatkin velkaantuneita, niin mä otan Espanjan esimerkiksi, joka oli siinä rajoilla myös taloutensa kanssa. Heidän ymmärtääkseni siis kotitalouden ostovoima ohitti Suomen, oliko tänä vai viime vuoden puolella. Okay. Elikkä siis ihan oikeasti. Kyllä me ollaan nyt mokattu nämä omat päätökset täällä pahoin, ja niitä ollaan nyt korjaamassa, ja mä näen tärkeäksi, että me tehdään ne päätökset itse, koska me tiedetään ja tunnetaan oma maamme kaikkein parhaiten. Se, että pitkätakkiset pukumiehet tulevat sitten ja naiset kertomaan, että mistä leikataan ja kuinka tehdään, niin ne ei osaa huomioida meidän kansallisia erityispiirteitä. Halutaanko me myydä jotakin kriittistä valtion omistamaa infraa tai jotain muuta vastaavaa? Ehkä ei. Niin mä haluan päästä vaikuttamaan siihen. Kyllä. Ensisijaiset asiat ensiksi ja toissijaiset, niistä säästetään kaikki mahdollinen, mitä voidaan. Siellä on leikattavaa vaikka kuinka paljon vielä. Meillähän on Suomessa toki niitä erityispiirteitä, eli siis tämä Ukrainan sotahan on iskenyt meihin aivan toisella tavalla kuin moneen muuhun Euroopan maahan, koska me ollaan perinteisesti käyty paljon kauppaa itänaapurin kanssa, ja nyt tilanne on mikä se on, raja on kiinni ja hyvä niin.
ja pyritään kaikista riippuvuuksista ja kauppasuhteista pääsemään eroon niin kauan, kunnes tämä meininki jatkuu. Ja sitten toisekseen me ollaan tehty todella surkeaa maahanmuuttopolitiikkaa. Luojan kiitos, siihen on nyt puututtu, mutta valitettavasti ne vaikutukset tulee vähän viiveellä. Käyrä on maahanmuutossa toki alaspäin ja sen laatu on parantunut, mutta kuten todettua, siinä on vielä aika paljon tekemistä. Me joudutaan vielä paljon parsimaan kasaan sitä, mitä on aikaisemmilla kausilla hajotettu, erityisesti Marinin kaudella. Kyllä, ja ne kulut on sellaiset, mikä meille jää, eli epäonnistunut kotoutuminen, he ovat sosiaaliturvan varassa olevia ihmisiä, he ovat kuluerä silloin. Ja nyt aivan upeita uudistuksia työperäisen maahanmuuton osalta on minimirajat ansioille. Se on tosi tärkeä juttu. Ja perheen yhdistämisen ehtoja on tiukennettu. Kyllä. Tämä on sellaista maahanmuuttoa tulevaisuudessa, mikä on meille positiivista ja se kasvattaa meidän taloutta, mutta se aikaisempi, niin niitä nyt sitten maksellaan. Niitä maksellaan myös kasvaneiden poliisimenojen piirissä, niitä maksellaan turvallisuuden tunteen alenemisen osalta. Ne vaikuttaa niin moneen asiaan, että nämäkin toimet kaikki ovat sellaisia, mitä olisi pitänyt tehdä aikapäiviä sitten. Että kyllä tämä hallitus, tässä on tehty enemmän kuin monen hallituksen aikaan yhteensä. Vielä yhden asian haluan nostaa tähän talouskasvuun liittyen. Eli korona-aikana, siis muistat EU-elvytyspaketin, joka oli meidän kannalta aivan äärimmäisen miljardiluokan tappiollinen, niin mehän ei saatu tästä meidän kansantaloudelle samanlaista boostia kuin mitä moni muu Euroopan maa sai. Niin tämäkin on syytä ottaa huomioon, ja mehän vastustettiin myös tätä. Kyllä. Se oli kallis paukku, ja mua ärsytti suunnattomasti se, että Etelä-Euroopan maista uutisoitiin, että he eivät oikein tiedä, mihinkä ne nyt tätä rahaa sitten laittaa. Siellä tehtiin kotiremontteja ja mitä kaikkia tällä elvytysrahalla. Niin Italiahan sai, siellähän ruvettiin siis maksamaan verohelpotuksia energiaremonteista. Luiki sai ilmalämpöpumpun sitten meidän piikki. Kyllä, tämä on niin kuin sellainen asia, että oma kansallinen etu laitettiin toissijaiseksi ja etelä-eurooppalaiset ilmalämpöpumput meni sitten ykköseksi, että korona iski meihin kovasti, sota iski, mutta milloinkas me ollaan siinä roolissa, että me saadaan sieltä jotakin? Mä aivan odotan tätä. Tämä on äärimmäisen hyvä kysymys. Luulis nyt, että edes tällaisessa tilanteessa, kun meillä on nämä meidän erityishaasteet ja meillä on kuitenkin todella pitkä yhteinen raja sotaa käyvän Venäjän kanssa ja pakotteet ollaan laitettu, niin luulisi, että Euroopan unionista tulisi jotain jeesiä tällaiseen asiaan. Mä toivon ja siellä aivan upeaa työtä tekee puolueemme meppi Sebastian Tynkkynen tällä hetkellä. Meidän edunvalvonta EU:ssa on pitkälti jäänyt aika lailla toissijaiseksi mielenkiinnon kohteeksi, jos mietitään niin kuin, omaa Yleä, paljonko se on uutisoinut, paljonko ihmisiä kiinnostaa EU-politiikka. Se on aika pienessä roolissa keskusteluja kahvipöydissä, mutta sen ymmärtäminen, paljonko se kumminkin määrittää meidänkin lainsäädäntötyötä tässä maassa, reilusti niin puolet. Se on todella tärkeää valvoa sitä omaa etua. Mä oon joskus nostanut aina esiin näitä eroavaisuuksia esimerkiksi Suomen ja Ruotsin välillä. Ruotsissa on milloin mihinkäkin asiaan erityispoikkeus, mitä me ei olla ymmärretty pyytää, hakea, lobata. Paras oli aikoinaansa, tämä lainsäädäntö on voinut muuttua, mutta liittyen autojen lisävaloihin. Ruotsissa sai olla pariton määrä lisävaloja. Nyt ollaan käytännössä tässä LED-paneeliajassa, ja oliko valotehokin sai olla siellä korkeampi perusteena, siellä on pitkät pimeät talvet. No, nyt kun sä katsot karttaa, niin mä en oikein tiedä, millä tavalla Suomi ja Ruotsi tässä nyt eroaa toisistaan, mutta tämä on niinku sellainen pieni esimerkki, että minkälaisiin asioihin siellä pystyy vaikuttamaan. Itse asiassa eikö Suomessa ole keskimäärin pimeämmät talvet, koska Ruotsihan menee aika etelään loppupeleissä, paljon etelämpää kuin mitä Suomi. Niin siellähän on sitten taas jo aivan erilainen aikavyöhyke. Kyllä. Tai ei aikavyöhyke, mutta tämä valoisuusaika. Tämä on tosi merkittävä asia. Ja paljonko näitä on nyt tässä virrannut ohi suun pitkän aikaa.
Sebastian hienosti jakaa tehtyjä toimia sosiaalisessa mediassa, on aktiivisesti esiintymässä ajankohtaisohjelmissa kertomassa, mitä siellä EU:ssa tapahtuu, mitä hän on edistänyt siellä. Tämä on sellaista työtä, mitä meidän pitää lisätä jatkossa. Se on ihan totta. Moni meppi, siis Member of European Parliament, tavallaan, kuten Sebastian tätä asiaa hienosti kuvaa, Euroopan kansanedustaja, kun sinne pääsee, niin nehän katoaa ikään kuin sinne koneistoon, ja niistä ei kuulu enää juuri mitään. Hyvin harvoin ne käy jossain A-studiossa kommentoimassa jotain yksittäistä asiaa, tai ehkä Xää jotain, mutta Sebastian on ottanut semmoisen asenteen, että se koko ajan uutisoi, mitä siellä tapahtuu, hyvin pienistäkin niksahduksista. Ja se on mun mielestä tosi siistiä, että me ollaan päästy ikään kuin näkemään, ikään kuin olisi itse siellä aitiopaikalla katsomassa, että mitä se EU-politiikka oikein on. Ja ainakin mun täytyy sanoa, että vaikka mäkin politiikasta uskoakseni jotain ymmärrän, niin EU-politiikka on kuitenkin itsellekin melko kaukaista monessa mielessä. Mutta Sebu on onnistunut tuomaan sitä lähemmäksi ihan tavan kansalaista ja jopa meitä poliitikkoja, jotka toimitaan ihan toisella tasolla, koska se vaikuttaa todellakin todella paljon siihen, mitä me tehdään täällä kunta- ja aluetasollakin, mutta ennen kaikkea, miten se vaikuttaa sitten taas eduskuntapolitiikkaan, johon me ollaan nytkin pyrkimässä mukaan, niin kyllähän meidänkin pitää EU-politiikasta ymmärtää oikeasti aika paljon. Ehdottomasti. Se antaa meille niin tarkat raamit. Ja tunnistaa ne meille tärkeät asiat, lopata niiden eteen, tehdä myös puolueiden välistä yhteistyötä, ajaa niitä asioita, että me saadaan tarvittavia poikkeuksia, muuten tarvittavia asioita eteenpäin, mitkä ovat vain meille tärkeitä, koska tämä, että ollaan päättämässä yhteisiä lakeja, direktiivit tulevat sitten omaan lainsäädäntöön jäsenmailla, niin me ollaan valtiona aivan erilaisia. Kyllä. Mietitään Kreikkaa, Keski-Euroopan maita, mietitään Suomea. Jos niin kun ajatellaan, että halutaan olla tosi yhteneväisiä ja kaikilla samat lainsäädännöt, niin se ei ole mahdollista niissä asioissa, missä on löydettävissä yhteneväisyyttä. Totta kai integroidaan lisää, jos siitä on meille jotakin hyötyä, mutta jos se ei ole meille hyödyllistä, niin siinä kohtaa meidän pitää olla rohkeita ja tuoda se esiin, että tämä vahingoittaa meitä. Kyllä. Ja tämä hallitus on poikkeuksellisella tavalla torpannut monia hullutuksia, mitä Euroopan unionista on yritetty syöttää. Hauska juttu, siellä on kokoomus kumminkin pääministeripuolueena, mutta mä veikkaan vahvasti, että nämä torppaukset eivät ole olleet heistä lähtöisin, vaan kyllä se on vaikuttanut hyvin vahvasti oma puolueemme, ja se on ollut tosi tärkeää työtä myös. Kyllä. Erityisesti täytyy antaa erityiskiitos valtiovarainministeri, puolueen puheenjohtaja Riikka Purralle, joka on EUsta tulleita näitä yhteisvelkajärjestelyitä torpannut huolella. Kyllä, siinähän alusta asti sitouduttiin, että yhteenkään ei olla lähdössä mukaan, ja tähän asti on pärjätty näin, ja toivon, että pärjätään ensi kaudella, ja nämä vaalit nyt ratkaisee sen, minkälainen porukka tätä maata johtaa seuraavat 4 vuotta. Jatketaanko me talouden ja turvallisuuden eteen töiden tekemistä vai ei? Kääntyykö laiva vai ei? Uppoako syvemmälle? Kyllä, juuri näin. Kuten todettua, isot laivat kääntyy hitaasti ja Suomi-laiva on aika jumalattoman iso laiva. Kyllä. Nyt töihin sitten vain, Markus. Näin se täytyy tehdä. Ei mitään, suuret kiitokset, kun jaksoitte katsoa näinkin pitkään. Kiitoksia.